Maaleja Inter! A-junnujen SM-karsinut on lähtenyt menemään hyvää vauhtia. Taas viikonloppuna uusi peli. Miten nyt Frankki sun omat pelit on mennyt ja miten niin joukkueen pelit sun omat mielestä on mennyt? No ihan ollut vähän vaihtelevaa meidän peli. Aloitettiin tosi hyvin Tepsi vastaan, mutta sitten tuli kaksi tappioa peräkkäin. Sitten meillä oli toi Salpa-peli. Salpa-peli meni hyvin, mutta sitten siinä tuli se katkos. Ja nyt viime peli oli tosi hyvä. Ehkä meidän kauden paras peli tänne asti. No niin, Ansu, sä ainakin tuossa aika maaleikin tehnyt ja sitten ollut tosi terävä Tepsi-pelissäkin silloin. Niin, mitä sä itse oot nähnyt omat pelissä? No, ei ole ehkä mennyt sitä mukaan, mitä mä oon mietinyt, että se menisi. Ehkä se on sen takia, koska on ollut pois vuoteen. Mä tiedän. Mutta paljon on se kuitenkin siitä, kun mä muistan ensimmäisen kerran sun näit vuonna 2014 Kuopio, silloin Tampereen palloveikko vastaan. Silloin kun Severiot pelasi sua vastaan, sä pelat silloin nuorena poikana P-junnoissa silloin. No, paljon sitä ehkä tapahtunut kuitenkin sullekin on sitten. Joo, no silloin ehkä en mä vaan tehnyt maaleja. Miten Frankki nyt se Viking kaatuu sitten? No me pitää pelaa meidän omaa peliä ja pelata omaa peliä, niin kyllä se pitäisi hoitua. Puolustetaan hyvin ja pistetään pallo sisään. No miten sanoo, toi ulkoharjoittelu sopii sulle sitten? No siis ei se mulle mitään, koska Kuopissa me treenattiin ulkoa ja nää kylmempi kuin Turku. Ei se mitään, mulla on ihan hyvä. Ja miten sanoo, kun sä oot ollut kuitenkin, että molemmat olette ollut myös edustuksen treeneissä ollut kanssa, mitä se on, mitä se antaa teille sitten kun pelaajana? No ehkä hyvä kokemus sille, että vahvistuu enemmän ja sitten enemmän pelialia. Niin, Frankki vielä nyt kun Interi siirtyy tähän kolmen topparin systeemiin, se varmaan topparin on sopiva olla mainiosti, että palataan kolmen topparin, niin pelipaikka helpompi saada silloin kentällä. Niin, joo, tietty, mutta kyllä se saman verran sitä duunia kuitenkin. Pitää kuitenkin onnistua tosi hyvin, jos sinne haluaa päästä kokeilemaan kentällä. No miten sä itse tykkäät tässä kolmen topparin pelitä vasta? Onko se sun oma pelityyli? Mitä sä tykkäät sitten ero siinä? Joo, et kyllä se vaikuttaa ihan hyvältä, kun mä oon treeneissä päässyt vähän koittamasta. Tietty, jotenkin jopa helpompi, kun on kolme topparia, niin jotenkin vähän turvallisempi olla. Enää nähdä, miten se toimii. No ei mitään, mutta kun Viikingin nuri tapat viikonloppuna ja mennään kohti SM:ää. Joo. Joo, kiitos. Maaleja Inter!